Moikka moi. Mä haluan kertoa sulle lyhykäisesti semmosesta kirjasta, joka saatiin juuri painosta ihan jokunen päivä sitten. Tän kirjan nimi on tämmönen kuin Sameli Harju, Pohjanmaan profeetta. Ja tän kirjan on kirjoittanut Olavi Eskola. Ja Olavihan on kirjoittanut useita kirjoja, muun muassa Syöksykierre, Misioneeros, Siperian kierros, Susipassissa ja niin edelleen. Useita kirjoja, mitkä on monille tuttuja, ja hänellä on todella mielenkiintoinen, syvällinen tapa kirjoittaa. Ja se varmasti kyllä tempaa mukaansa. Olavihan on toiminut Suomessa evankelistana ja pastorina ja lähetyssaarnaajana Espanjassa. Lähetyskentällä hän on saanut olla perustamassa seurakuntia ja vaikuttanut laajasti julistustyönsä ja kirjojensa ja myöskin kirjoitustensa kautta, jota hän on kirjoittanut eri hengellisiin julkaisuihin ja lehtiin vuosien aikana. Olavi on kirjoittanut tosiaan tämän viimeisimmän kirjansa Sameli Harjusta, Pohjanmaan profeetasta, joka ei ollut mikään semmoinen julkisuuden henkilö, paremminkin ehkä monelle voi olla semmoinen tuntematon suuruus. Mutta Jumala käytti tätä Samelia todella erityisellä tavalla ja hän sai Jumalalta semmoisia sanomia aina tiettyjä ihmisiä varten tiettyihin tilanteisiin, joita hän toimitti perille milloin mopedilla ja myöhemmin sitten sai sitten aina kyytimiehiä, jotka vei häntä autolla eri kohteisiin, johon hän sai koordinaatit ja koki saaneensa Jumalalta. Ja näin aina osoittautuikin sitten, että Sameli oli ollut Jumalan neuvottelussa ja kuullut Jumalan puheen. Ja Jumala oli todellakin puhunut Samelille ja antanut viesti vietäväksi aina erinäisiin tilanteisiin ja eri ihmisille. Ja Olavi on saanut tämän aineiston monia eri ihmisiä sitten haastattelemalla, jotka on Samelin tuntenut ja tietänyt ja hänen elämästään kertonut asioita. Ja Olavi on kirjoittanut ne tämmöiseen romaanimuotoon. Eli tämä on niin kuin elämänkertaromaani, mutta tämä on todella merkittävä kuvaus kyllä myöskin ja semmoinen väläys niin kuin kristillisen kentän historiaa myöskin Suomessa. Täällä vilahtaa todella tunnettuja nimiä ihan Frank Manxista ja Hilja Aaltosista ja Paavo Attiloista ja muista lähtien Juho Koivumäkeä ja niin edelleen ja niin edelleen. Tämä on kyllä semmoinen kirja, jota lukiessa niin välillä itkee, välillä nauraa, tulee puhutelluksia. Se on niin kuin hyvä elämänkertaa, niin sehän on sillä lailla, että se on niin kuin Raamattu tunnilla olisi. Ja siinä on monesti semmoista viisautta, mille ei semmoista rahallista arvoa voi niin kuin laskea. Se on mittaamattoman arvokasta. Tämä on semmoista kyllä, että koen, että tässäkin kirjassa niin tästä saa sieluhoidollista näkökulmaa, tästä saa Raamatun opetusta, tästä saa elämän viisautta, monella tasolla puhutteleva kirja ja todella taidokkaasti kirjoitettu. Joten Sameli Harju, Pohjanmaan profeetta, nyt kannattaa olla nopea ja tsekata sieltä meidän verkkokaupasta, lukea lisää tai sitten kysellä seurakunnan kirjapisteeltä tai hyvin varustelluista kirjakaupoista. Itselle tai lahjaksi Sameli Harju, Pohjanmaan profeetta, Olavi Eskolan kirjoittamana. Moi moi!